Morjesta. Lyödäänkö 880 vetoa, että teillä ei varmasti ole yhtä hienoa puuhellaa kuin mulla. Minä olen tän aivan itse tehnyt. Pienillä käsilläni takan sisään rakensin, väsäsin, tein. Hajos toi, mikä tää on, sähköhella 2 kuukautta sitten tai 3 kuukautta sitten. Ja mä en oo jotenkin saanut aikaiseksi pyytää uutta. Tai kun mä kerran sitä sanoin, mutta ei oo näkynyt, niin kyllä tää näinkin menee. Mä tässä aikaisemmin kokkailin risukeittimenä pihaan. Mutta mä joskus jätin sen vahingossa tuohon pihaan lojuun. Ja joku ajoi vahingossa sen päälle, eli rip risukeitin. Niin vittu, menee tää näinkin. Siinä on tollasta ja 2 tiiltää tollasta ja tällaista. Jauhelihasoossia tässä ajattelin väsätä. Ja sitten keittää perunoita. Ei kai siinä. Kansi kiinni. Omaiset on nähneet. Mutta voi sanoa, tulee ihan vitu hyvää ruokaa tollakin. Joo. Heippa.